kokki täällä taas. Ja tänään pelataan vähän lisää Summerkaari. Ja joku rehellisesti kommentissa pidittekö työ mua parhaana MSC-tubettajana? Maanantaipäivä Teemu on tullut töihin. Ja tässä jaksossa me pitäisi lähteä tästä meidän uutta autoa, voisi lähteä testaamaan tonne Isotille, miten se kulkee ja näin poispäin. Mä vaihdoin koneen paikkaa tähän niinku, missä ennen ikäänsin niinku, yhden kylän niinku sivulle. Sitten mä nyt teen tästä 3 episodia nyt putkeen, koska muita saadaan lauantai ja sunnuntaillekin kuvattu My Summerkaari. Eli sitä on niinku luvas nyt vähän enemmän kuin noin. Mitenpä tää pakki? Noin. Lähdetään katsomaan tätä autoa. Hetkonen. Ota kohta asiaa. No niin, nyt. Saatiin. Joo. Se on muuten lähellä itsemurhaa nyt. Antaa Peräjärven ympäri ja tullaan takaisin tänne. Joo, on tässä kalittu mukaan, että jos tulee jotain. Tää säätelysasetuksen vähän ensi video. No ainakin 120 ottaa kyvystä. Testailla tätä autoa vähän nopeuden kannalta ja vähän muutakin. Ensi video ehkä vie jokainen kiljuva. Mennään hiasilla silloin sinne. Vie Veetarille ja sit 3. jaksossa vie Veetarille toi latoauto.
Mitä sä teet tässä autosta? Maanantai-jakso en osaa sanoa mitä tulee. Ilmeisesti varmaan Minecraftia tai Fortnitea maanantaina. Nyt kun tätä videoa, niin tällä hetkellä kun tätä videoa, niin parasta aikaa latautumassa Fortnitea. Eli Fortniteakin tulee olemaan jonkun verran mun kanavalla sitten. Viimeistään maanantaina tulee sitten Fortnitea. Ja porukat sitten siitä tykkää, että on niinku ihan mielipide kysymys siitä. Miten teekään sen yhden videon, jos tykkäätte, mä julkaisen sitten toisen. Ei. Nyt teen pahan virheen tuon vaihtoehtojen kanssa. Joo, tää on nyt kututtu myös, tuossa oli sanoa niinku, että miten on, mutta nyt kun se on vähän niinku jäänyt. Joo, päivitystä ei tullut tähän niinku oikeeseen. Tähän juttuun on ihan varma. Ehkä ensi jaksoa käydä vetari, siitähän me nähdään, jos se vetarin auto on joku muutettu, niin siitähän me nähdään sitten, että tää kulkee kyllä ihan kivasti tää auto. Mä ajan yleensä 3. Välillä vai 4. Joo, tää video meni aika lailla tän auton testauksessa. Seuraava video tuli menneekin sitten aika lailla tossa mistä on kilju viemisessä. Mä saataan ehkä siinä pätkivää ajamista. Me saatetaan sitten siinä jopa tehdä jotain muutakin juvia, vain kiljua. Eli jos me saadaan niinku sitten 2 päivän jaksot yhteen videoon. Todennäköisesti jos en saa, niin se on pitää katsoa sitten. Joo. Metsäpalalle asiaa, sitten ensi episodissa mä kuvasin melkein varmaan heti tähän perään ja näin poispäin. Mutta kiitos kun katsoit videon ja Fortnitea tulee tosiaan maanantaina, jos näin kuulostaa vähän oudolta, on ohin sanonut alussa, että jos näin kuulostaa vähän oudolta, niin mulla on nenä tukkoossa ja näin poispäin, et en sit tiedä onko tulossa kipeäksi, mutta nenä on ainakin tukkoossa, mutta me palataan ensi videossa ja sanon siihen asti moi moi! Moi!